2 ja 3. Tää koittaa uusi aika. Ei mitään hakkuraa, ei mitään hakkuraa. Ei mitään hakkuraa, ei mitään hakkuraa. Mulle tultiin sanomaan, että kannattaa sampua humma, sillä nyt tän koittaa uusi aika. Turhaan kynnät sairaalas, turhaan tappaa. Tää on vakava biisi ja nyt te Tää on erittäin epämukavaa. Me yritämme tässä teille saarnata vakavista asioista ja sitten saakeli gravitaatio tulee ja yllättää taas. Mutta onneksi te olette tämmönen armoinen yleisö, te varmaan ymmärrätte, että välillä on erittäin hankalia ja tukalia tilanteita elämässä. Mutta miten me selviämme tästä? Miten me selviämme tästä? Miten minä pystyn saarnaamaan tämän vakava ilmeisenä teille? Vakavoidutaan hetkeksi. Nyt tän koittaa uusi aika! Ei mitään hakkuraa, ei mitään hakkuraa. Ei mitään hakkuraa, ei mitään hakkuraa. Vakavilla ilmeillä läpi biisin. Mulle tultiin sanomaan, että ammu hummasi, sillä nyt tän koittaa uusi aika. Turhaan kynnät sairaalas, turhaan tappuroit, sillä nyt tän koittaa uusi aika. Ei ymmärtää voi tätä nykyaikaa. Ja väisty on kekkonen. Ei mitään hakkuraa, ei mitään hakkuraa. Päivässä tappaa meidän. Ei mitään hakkuraa, ei mitään hakkuraa. Sanomaan, että älyfoonit hajoaa 2 vuoden päästä. Kirjan korvas tabletti jäi luokkaan pulpetti. Sillä nyt tän koittaa uusi aika. Meidän nuoruudessa oli aika.
Moitit maailmaa, kun robotit olkailuttaa koiriaan. Sitä moitit nuoruudessas oli kauniimpaa. Sitä moitit.